Hirvii. Hampaaton läski on syömässä täällä Valio Rofeil Roteiinimousse. Ja makuna siinä on sappussino. No niin, otetaanpa siitä auki. Kyllä siellä sappussino tuoksahtelee. Kyllä tämä tämmöistä mousseja on. Sitten vaan maistamaan. Tämä on ihan maukasta. Sitten ihan hyvin tulee toi kahvimaku. Joo, kyllä tämä on minun makun ystävälle ihan mukavan makuinen. Jos tykkää tämmöstä sappusina mausta, niin kannattaa testiin ostaa. Sadassa rammassa on 5,2 rammaa sokuria. No ei nyt mitenkään älyttömästi, mutta tämä maistuu kyllä hyvin makialta. Ja kalorioita sadassa rammassa on 82. Joo, oikein miellyttävä mousse tämä. Tällä minä voisin antaa arvosanaksi peräti 4/5. Mielellään söis uudestaankin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kotisimo. Tekivät sen höpyä. Nonni, mukavat päivät. Se on morjes.